Ja tämä elokuva sai 7 Oscarin ehdokkuutta, mutta musiikista Franz Lai sai tästä elokuvasta musiikin Oscarin. Ja tämä on myös sellainen ikivihreä sävelmä. Minä olen tätä soittanut häissä, en hautajaisissa, mutta monissa häissä. Ja kertoo myös surullisen tarinan nuoresta parista. Vaimo sairastuu vakavasti ja sitten menehtyy pikkuhiljaa ja semmoista. Thank you.